Joo, moi! Tässä olisi nyt testipojat taas. Tehtiin tämmönen comeback-video, kun tuli vähän tohon teho Pore-tabletti-testiin tommonen kommentti, että voisiko sitä sekoittaa veteen. No, vettä ei kyllä nyt ihan löytynyt, mut mulla olisi täällä tämmönen Megaforce. Tätä on varmaan aika monet testailu, joten me ei tähän nyt ryhdytä. Mut nyt avataan sitä. Joo, tommonen. Joo, nyt mä otan nämä tehotabletit. Noin, tulihan ne sieltä. Joo, pistetään tonne. Mene nyt. Oottakaas nyt hetki. Joo, nyt menee. Joo, nyt vähän kuohahtaa yli, mutta se on vaan hyvä merkki. Oho, nyt menee kyllä vähän enemmän yli. Joo. Päätään sinne toinenkin. Noin. No, otetaan hetki. Joo. Nyt tää olisi porissu loppuun tää Pore-tabletti. Niin et maistetaan. Maistuu vähän ES:ltä. Joo, on totakin tullut vähän juotua vähän välillä. Joo. Että kaikille jonneille vinkki, että teho Pore-tabletti plus Megaforce saatte ES. Kannattaa. Että arvosanaksi antaisin semmoset 1/5. On niin hyvä tää ES. Joo. Paketointi on sama kuin mitä ennen. Et turha siitä mitään sanoa. Joo. Siis se sit oli ES-resepti. Megaforce plus teho Pore-tabletti. Moikka! Nyt jaksaa leikkiä. Oho. Hieno tuli.